Nyt meidän pitää todella kiireesti keksiä keino, millä me voitais auttaa toisiamme. En mä keksi oikeastaan vaan sen, että siivotaan. Kato, kun vielä on varmasti meitä... Mä lähetän teille nyt virtuaalisen apupaketin. Eli... Meidän pitää kato, miettiä sitä, mikä on kaikkein pahiten sekaisin ja mikä aiheuttaa niinku murhetta tänään sulle. Niin mä autan sua nyt korjaamaan sen. Korjataan se vitsi yhdessä. Onko se tänään niinku masentunut ja onko sulla paha olo? Ja mulla on nyt tietenkin masentunut ja paha olo. Niin, mä aion tiskataan yhdessä. Niin vitsi, säkin voit sen jälkeen saada tämän niinku virtuaalisen halin omakses. Ai että, kato kun... Muokin surettaa tää, että kun täällä on tämmönen niin mä teen nyt itelleni hyvää tässä videolähetyksessä. Ja sit tekin voitte ikään kuin tehdä itellenne tosi hyvää tässä videolähetyksessä, kun ei tarvita kuin yksi juttu. Mä lähetän sen teille. Kato kun ei, siis voithan sä, et kaadu muuten vittu, niin voithan säkin sanoa, että sä teit sen kännissä ja sä olisit oikeassa. Ja voithan säkin sanoa, että ei tää mua auta, ja sä oot oikeassa. Mut kato, mun kehoni silti tekee nämä asiat. Mun puheeni silti, mun suuni silti sanoo nämä asiat tänne videolle. Ja mun käteni silti tiskaavat nämä asiat. Niin mä tehdään tää silti yhdessä. Teki mieli sanoa sopimattomasti, että veihän känninen isänikin meitä katsomaan paraatikulkuetta tai jotain semmoista, niin älä ammu viestin tuojaa. Tässä on vähän tätä ruokaa myös, eli ei vedetä niinku, ei tiskata tyhjää mahaa. Mut just se, että yksi juttu vaan. Meillä oli tosi hyvät keskustelut eilen John Smithin kanssa siitä, että mä oon joskus pitänyt itseäni hyvänä ihmisenä ja mä oon jotenkin keskustellut siitä, mitä sisältyy hyvään, hyvänä ihmisenä olemiseen. Ja itse me ollaan mun mielestä menty niin paljon siitä eteenpäin, että se rupeaa olla jo vähän semmoista ehkä vanhentunutta dataa, mutta ymmärrän, jos se on voinut jäädä kaivelemaan. En mä tiedä, miksi siitäkin tai miksi minäkin siitä joskus olen puhunut, mutta mä toivon, että tämä meidän yhteinen matkamme YouTubessa on voinut kasvattaa mua jotenkin, että mä en ole jämähtänyt niihin ajatuksiin ja keloihin hyvyydestä ja pahuudesta. Ja vielä ehkä vähän myötähäpeää aiheuttavampaa, jos mä tosiaan olin niin krinkä ukko, että mä pidin itseäni hyvänä ihmisenä. Se valinta käynnistyy mielessä, että näin hyvä ihminen tekisi, mutta ei se tee musta hyvää ihmistä, että mä päätän tehdä jotain tai laittaa ikään kuin julkisivun kuntoon, että nyt esitetään hyvää ihmistä. Enkä mä implikoikaan, että nyt olisi joku semmoinen hyvä ihminen kampanja meneillään. Mut tiskaaminen. Siis ei tää mua, siis mulle tää on semmoinen juttu, että tää ehkä vähän auttaa. Ei ole paljon mitään tehtävissä, mikä voisi meidän oloamme kohentaa, tai minun oloani, anteeksi. Mutta jos on edes itse 0,5% jotain tehtävissä, niin en mä tiedä, onko se nyt niin. Tää pitää syödä, koska näin heijuttaa hukkaa, sori. Kukin meistä tekee vaan voitavansa, ja mä en oo keksinyt tähän elämään niin mitään ihme reseptiä. Enkä konsteja, enkä apua. Siis tää on ainoa, mitä mä voin tehdä, että me tiskataan. Ja sit mä toivon, että se niin kuin lähettää teille jotain energiaa tehdä jotain asioita. Vaikka tää kaikki olisi hölynpölyä, niin onks sulla sitten niin kuin parempaa? Onks sulla jotain vaihtoehtoista? Mitä meidän sitten pitäisi tehdä? Tai mä en enää puhu John Smith vaan niin kuin yleisesti. Mitä meidän sitten pitäisi tehdä, jos ei...
jos ei haparointia pimeässä kukin omalla tyylillään. En mä ainakaan tiedä. Ei ole mitään vastausta. Sen takia mä teen tämmösiä asioita, mitkä ei välttämättä niin kuin rationaalisesti tarkasteltuna kestä hirveästi päivänvaloa. Ja... Voi vitsi, nyt pitäis kyllä olla viiri, mut joo. Nää asiat ei näin niinku loogisesti pidä vettä ja kaikki mitä niinku me räpiköidään, niin onko siinä niinku mitään väliä, mut onko toisaalta niin... En mä tiedä, voiko niinku mulle edes antaa palautetta, mistä mä jotenkin kasvaisin. Muutenhan mä olisin jo varmaan näinä vuosina ruvennut oppimaan ja kasvamaan niistä asioista. Mut sen sijaan yksi positiivinen kommentti oli jätetty evoluutiomiehen liven alle ja sen voimin mä pystyin sitten nousemaan sängystä ja pesemään hampaat päättäväisesti siinä hyvässä hetkessä, että ehkä niin sanoilla on kuitenkin joku voima, vaikka ne onkin haparointia pimeässä ja tietämättömän mielen tuotoksia. Niin kyllä mä luulen silti, että tämä haparointityyli sopii mulle, mutta enhän mä voi suositella sitä kenellekään muulle. Että tää nyt sattuu olemaan vaan mun tapani haparoida. Ja vitsi, valitettavasti siitä on tullut vielä YouTubettamista, eli julkista. Niin sekin on sitten, se ei ole enää vaan yksinkertaisesti konstikasta, vaan se on suorastaan tuplakonstikasta. Eli... Eli. Olen vain... Kumpa olisinkin likvidiä, mutta lähinnä mä oon vaan kaljaa. Mä oon kaljaa hölskyy vaan, kun mä oon niin kaljaa koko mies. Ei oo semmosia fluid adaptive thoughts. Ei niinku oikein osaa sopeutua, muovautua ja muuttua ja luoda nahkaansa aina, kun joku asia tulee heteen, mikä haastais mun... Miksikä sitä sanotaan? Vankkumatonta arvopohjaa. Tuntuu, että se on ikuisesti vaan tämmöstä... Oman häntänsä jahtaamisleikkiä. Mulla hikoilee naama, kun täällä on niin kuumaa nyt. Mä en muista, milloin mulla olisi viimeksi ollut face perspiring samalla, kun mä tiskaan. Et vittu, nyt on kuuma. No, saadaan tuohon ainakin ulista siitä taas sit pari vuotta, tai pari kuukautta, kun on niin sanottu. Tätä on kuuma! Niin tota... Tästä tulee varmaan virallinen Hellevelo 2. Ei ole tietenkään maailman paras video, mutta on kuitenkin ihan hyvä video. Vitsi, kun on kuuma. Mun pitää ottaa viinaa ja pyyhkiä naamaa viipymättä. Mut ensin huhdellaan nämä artifaktit, mitä me ollaan jo tiskattu. Huomaatko? Mun suu sanoo nää, mun kädet tekee nää. Sä voit itse tehdä sillä tiedolla ja taidolla, mitä haluat. Sä voit joko defunkkaa mun videot, sä voit joko hyökätä mun... järjen juoksua vastaan, eikä siis puhu nyt kenestäkään, vaan vittu. Tää on tämmönen pohdinta. Teet itse sillä tiedolla, mitä haluat. Ja teet itse sillä energialla, mitä haluat. Joko autat itseäsi tai et auta. En mäkään tiedä, autanko mä itseäni. Mä osaan vaan tehdä tän. Jos mä oon neuvoton ja lohdutan, niin mä osaan vaan tiskata. En mä osaa auttaa itseäni. Niin. Onko mitään muuta elämässä kuin kateissa olemista? Sitä en tiedä. Vaikuttaisi tällä hetkellä, että tää on mun elämäni ja tää tapahtuu tällä tavalla. Tää manifestoituu tällä tavalla. Näin. On muuten kuuma. Pitää kohta hakea musta, tumman puhuva hikipyyhe. Ja... Mut kato, asioita tapahtuu. Tiskit vähenee. Joten jokaisen sitten illuusiota, ontuvaa järjenkäyttöä, itsekeskeistä toimintaa tai taikka huomiovuorausta. Tiskit vähenee. Mulla on joku konsti, millä mä sain tiskattua, joten kaikki on sallittua sodassa ja rakkaudessa. En siis implikoi mitään, mutta että... Niin kuin, että jos ollaan aika sodassa itsemme kanssa. Nyt äkkiä hikipyyhe.
Mä lähetän sulle voimaa ja päättäväisyyttä. Tee sillä voimalla ja päättäväisyydellä mitä ikinä haluat. En mä tiedä. Onko se mitään vai onko se olematta mitään. Kädet kuitenkin tekee, puu kuitenkin puhuu, joten sä itse päätät, mitä sä sillä viestillä teet. Sitä mä en voi, koska enhän mäkään voi, jos mä oon vaikka 23 tuntia päivästä itsesäälissä ja addiktiossa, niin auttaako se sitten mitään, että mä tiskaan vaikka 10 minuuttia videolla? Auttaako se? Mä en tiedä. Te voitte ratkaista tämän Rubikin kuution minun puolestani ja kertoa minulle. Näyttää vähän valoa tähän psykologiseen projektiin, että onko missään mitään järkeä. Tai onko universaalisti missään mitään järkeä. Ja täytyykö, edellytetäänkö sitä, onko missään mitään järkeä oltavakaan, jos kerran astiat tulevat tiskatuksi. Niin, tällaisilla kysymyksillä. I'll leave you with these questions to ponder while you sit by the tree, under the tree, by the moonlight. Mitä se sanotaan? Jotenkin sillä, kun kuun kelmeässä yön valossa istutte puun alla pohtien näitä kysymyksiä, niin muistakaa silloin, että minä ne olen teille jättänyt. No juu, ei nyt ehkä lähde parhaimman mahdollisella tavalla uupuneena ja yliaktiivisena biisinselaaja hulluna, mutta nyt on kaksi isointa astiaa sen takia. Ai, vittu. Älä tökkää itseä sapsiin käsiä siellä, kun on tullut. No niin, kaksi isointa astiaa. Siirretäänkö teet vähän lähemmäksi? Etsit. Suosittelemme kuvaamaan hyvin valaistussa ympäristössä parempien tulosten. No siis tämähän on loistavaa tulosta, jo 12 vuotta V-lokaamista. En mä tiedä, voisiko mikään olla mitenkään parempaa. Ai, toi muuten kaatuu tosta. Se muuten kaatuu tosta. Toi ei niinku... Nyt on kyllä paha. Tai no ehkä... Ehkä opetellaan katon läsnäoloharjoituksena täälläkin. Tiskataan nämä raskaimmat esineet. Et kuvaa sinne. Kuvaa tonne päin. Näytä, kun mä teen. Tää ihminen tekee nämä asiat kuitenkin. Sen on pakko olla todellista. Kato, kun mä vielä vähän yritän samalla varoa, etten tönisi tätä pöytää, niin sittenhän toi ei välttämättä kaadukaan. Saadaan kuitenkin, niin nyt kato, nyt meillä on niin monta isoa tavaraa tiskattuna, että kukaan ei voi enää. Tai varmasti, siis tääkin on varmaan vaan mahdollista depunkkaa, että mitä, mulla on joku näyttämisen tarve, tai että ei ole niinku, tai että on vaan mitä mä oon oppinut, millä mä oon oppinut lääkitsee itseäni. Ja bla bla, kaikki on selitettävissä pois, jos oikein kaivaa. En mä jaksa olla semmonen raadollinen kaiken pois selittäjä, mä yritän vaan tiskata. Enää yksi artikatti, missä me ollaan oltu tosi reippaita yhdessä. Tee sillä viestillä mitä itse haluat. Se on sun vallassa. Kaljakin väljähtyy, kun on niin paljon kotiaskareita. Melkein tekis mieli olla ostamatta lisää kaljaa, jos sais vaikka aloitettua levon, mutta sitähän ei nyt tiedä. Oh, sitähän ei nyt tiedä, mitä hemmettiä tässä tapahtuu. Vielä yksi artifakti meidän yhteisiin voimin. Meidän yhteisessä projektissa. Tee sillä viestillä mitä haluat.
Dogs. Nyt se viimeinen yhteinen puristus. Kaikessa rauhassa. Sitten tavarat huuhtumaan, kuivumaan. Ja sit vaan voidaan yrittää vaan parhaalle. Mä en tiedä muuta. Mulla ei ole vastauksia. Vain yhden eksyneen miehen höpinöitä. Nurkka, nurkka, nurkka. Näihin jää kyllä se salaatin ja punasipulin aromi. Sillä ei nyt vaan mahda mitään. Tärkeintä on, että uskomme itseämme ja olemme galaktisia tähtilapsia astraaliuniversumin keskellä säkenöiden. Ja silloin sillä pienellä punasipulin tuoksullakaan ei pitäisi olla suurta merkitystä seikkailussa, jota kuljemme, tai polulla, jota kuljemme yhdessä. Noin, melkein kaikki astiat hävisivät yhdessä tuohon. Olkoon se sitten illuusioita tai todellisuuspakoa tai mitä vaan. Mutta näin kuitenkin pääsi takahtumaan, ellei mä sit on niin hyvä CGI-artisti, että mä tein renderöin tän koko jupakan tietokoneella ja lisäsin vielä ääniefektitkin. Sekin on tietty ihan mahdollinen vaihtoehto. Näin. Huhhuh. Kiitos, että katselitte. Mä jatkan nyt tietokoneelle jo varsinkin hyvin ansaittua lomaa tietokoneellani. Elikkä mä tein voitavani. Ja nyt pallo on teillä. Tehkää tekin tänään voitavanne. Ai niin! Ja se vedenjuonti. Mä oon kuullut, että jotkut teistä on kuulkaa huonoja juomaan vettä, niin nyt mä lähetän teille vesienkeli. Hyvän mielen vesienkeli laskeutuu teidän pariinne ja muistuttaa helteisestä dokaamisesta, että silloin otetaan kyllä vettä big time. Hyvän mielen vesienkeli on tullut luoksesi ja antaa sinulle nyt vettä. Ja muista välittää tästä. Oi. Oi, jos tämä ei siivitä meidän päiväämme parhaaseen mahdolliseen alkuun, niin mikä sitten? Kiitos kaikille, että katselitte. Olette voimistaneet minua päivittäisissä askareissani ja ei muut kuin moi moi.